No niin, moikka! Tosiaan tässä täyttelin näitä heppoja ja sitten mulle tuli mieleen, että mä voisin tehdä nyt vihdoinkin täyttämisestä tutoriaalin. Mä ehdin jo täyttää tämän yhden velpoahevosen, mikä tässä olisi ollut. Täällä olisi ollut oikein hyvä näyttää, miten täytetään. Tästä olisi varmaan nähnyt vähän selkeämmin. Niin mä ajattelin, jos mä teen nyt tämän tutoriaalin tällä punaisella hepalla, eli tää on tällainen projektiheppa. Sen takia silloin nyt on osa harjasta jo valmiina. Mutta ei anneta sen harjaa nyt haitata. Normaalisti siis tässä vaiheessa nyt hevosella ei vielä olisi harjaa, mutta on tosiaan yhdestä vanhasta hepasta tehty, niin sen takia täällä on harja, mutta älkää nyt hämääntykö siitä. Ja samoin täällä on merkki päässä. Mä joudun vähän siirtämään tota merkkiä vielä. Mut joo, aloitetaan nyt se itse ohje. Elikkä ihan ekana sun pitää nyt tietysti leikata ja ommella se keppihevonen ihan kasaan, sit sä käännät sen tälleen oikeinpäin. Sitten mä itse laitan aina nää suut tälleen nuppineulolla kiinni täyttämisen ajaksi. Eli katon, että just joka paikka on hyvin käännetty, etenkin nämä kulmat täällä. Sitten mä laitan nuppineulan niin kuin tänne suuntaan. Voisin oikeastaan näyttää tällä toisella puolella vielä. Eli suu on tässä auki tälleen. Sitten mä laitan nämä kulmat ihan yhteen ja katon, että on niin kuin suorassa joka puolelta. Sitten mä pistän niin kuin nuppineulan tästä näin. Ja noin. Nyt meillä on suu tälleen kiinni. Ja se miksi mä laitan suun nuppineulalla kiinni, niin se helpottaa sitä täyttämistä. Siitä tulee tällainen niin kuin napakka, se pysyy paremmin kiinni. Eikä sitten se niin kuin aukea täyttäessä. Eli siitä tulee tosiaan tällainen kiinni oleva, eli se ei ole sellainen avonainen. Pysyy hyvin tiukasti ja sitten se, että siitä tulee niin kuin suora. Eli ennen kuin lähtee täyttämään, niin tarkistaa, että kaikki nämä niin kuin käännökset, leuanmuodot tällaiset, jotka on kunnolla käännetty. Mä lähden aina täyttää niin kuin tästä yläleuvasta. Ja mä täytän sitä suunnilleen johonkin niin kuin tähän asti. Ja sitten sen jälkeen mä täytän tän alaleuvan tästä. Ja sitten mä menen vähän silleen vuorotellen, eli täytän tän pää silleen, että laitan vuorotellen ylös ja alas. Ja samaten sitten tää kaula. Yleensä mä täytän hepan kokonaan sillä jalkojen välissä. Mutta mä ajattelin, että mä täytän sen nyt tässä, niin näette vähän paremmin. Ja vanuna mä käytän yleensä tällaista eurokankaasta ostettua vanua. Eli mä ostan yleensä näitä pitkiä pusseja. Näissä on tällaista kivan pehmeää ja kuohkeata vanua. Sitten tämä täyttäminen riippuu myös siitä vanusta, mitä sulla on. Eli jos sulla on sellaista kovaa tai paakkusta vanua, niin aina ennen kuin sä laitat tonne hepan sisään, sitä kannattaa tälleen niin kuin repiä, että se ei jää paakuiksi. Tai ettei tule mitään kovia kohtia tonne heppaan. Mutta tää on sen verran kuohkeata, että tää on helppo laittaa tonne. Tätä ei sen enempää oikeastaan niin tarvitse pöyhiä tai repiä. Eli mä otan yleensä tällaisia, sanotaan noin 2 nyrkin paksuisia tästä. Ja sit vaan lähdetään täyttämään tätä. Elikkä tosiaan ensiksi tämä yläleuka, tai tää tulman yläosa tuolta suun yläpuolelta. Ja katsotaan, että se menee kunnolla ihan tänne kaikkiin kulmiin asti, ettei tänne jää mitään tyhjiä kohtia. Ja heppahan on hyvä täyttää just jotain tasasta pintaa vasten, tai sit just jalkojen välissä, niin kuin mä yleensä teen. Ja tosiaan ei kannata vaan niin kuin työntää sitä vanua tonne, että mä silleen asettelen sitä ja pidän toista kättä tässä silleen, että se tulee tasaiseksi tälleen molemmilta puolilta. Ja nyt mulla on suunnilleen vanua tähän asti, niin mä täytän tän aleuan. Sinne mä laitan eka tällaisen vähän pienemmän palan. Ja tässäkin tosiaan katsotaan, että se vanu menee kunnolla ihan tänne päähän asti, ettei jää mitään tyhjiä tai liian pehmeitä kohtia. Ja mä en täytä mun hevosia silleen niin kuin liian kovaksi, eli en tunge niin paljon vanua kuin vaan ikinä menee, koska se kanssa sitten rasittaa näitä saumoja. Mä laitan silleen sopivasti, että tänne ei jää niinku mitään tyhjiä kohtia. Että se on silleen niinku pehmeä, mutta ei kuitenkaan niinku liian pehmeä sitten. Ja sitten kun mä laitan suunnilleen tähän leukaan asti täällä alhaalla täytettä, niin mä palaan takaisin tänne ylös. Eli sitten mä laitan vähän niinku vuorotellen ylös alas sitä vanua. Ja sitten aina täyttäessä, jos huomaa, että tänne jää jotain niinku vajaampia kohtia, niin kuin mulla esimerkiksi tässä nyt on tällainen pieni kuoppa, niin sitten vaan otetaan tällaisia pieniä paloja ja lisäillään sinne paksuudeksi. Sitten etenkin velpoheppojen kanssa kannattaa olla tarkkana, koska tähän keskipalaan jää helposti ryttyä, jos sinne laittaa liian vähän vanua. Esimerkiksi tässä nyt on yksi pieni ryppy, niin mä nyt laitan vaan tänne lisää vanua, jotta se suoristuu. Sitten mä oon täyttänyt tuota kaulaa jonnekin tänne asti, niin nyt mä palaan takaisin tänne leukaan. Eli tää on vielä hieman tyhjä täältä kohtaa. Niin mä laitan sinne nyt vanut ja lähden sitten tää etukaulaa. Tolleen. Ja kannattaa justiin käännellä tätä hevosta silleen puolelta toiselle täyttäessä,
että näkee sitten, että molemmat puolet täyttyy hyvin eikä tule mitään kyhmiä. Mä itse koen, että mä saan justiin tuossa jalkojen välissä paremmin täytettyä etenkin tämän kaulan. Eli tässä tuntuu, että tästä tulee vähän silleen kyhmyinen. Niin mä otan tän nyt jalkojen väliin ja täytän sen siinä loppuun. Ja niin, eli mä istun tässä sängyn reunalla tosiaan. Eli mä laitan tän hepan tosiaan tähän mun jalkojen väliin suoraan. Ja sit vaan lisäilen tätä vanua tänne. Noin. Se on suunnilleen täytetty. Täällä on nyt vielä tyhjää. Ja täällä näkyy ryppyjä vielä. Niin nyt mä sitten lisäilen tänne just näihin tyhjempiin kohtiin niin vanua. Eli otan tällaisia pieniä tuppoja taas ja työnnän tonne. Ja mä tosiaan käyn tällä nämä molemmat puolet läpi. Eli varmistan molemmilta puolilta, ettei ole mitään tyhjiä kohtia. Siinä meillä olisi nyt hevonen täytettynä. Eli siinä on nyt tasaisesti vanua joka paikassa. Ei ole mitään kuhmuja tai tyhjiä kohtia täällä. Eli siinä oli nyt tutoriaali, miten täytetään keppihevonen. Ja tässä on tosiaan tämä aiemmin täytetty velpohevonen. Tämä on pikkasen eri rakenteinen. Mutta tässä on nyt täytetty heppa ilman harjaa. Ja sitten täällä yksilöllä nyt on osa harjasta jo. Siinä nyt oli teille tutoriaali, että miten täytetään keppihevonen. Ja yritin sen nyt mahdollisimman selvästi näyttää. Mä tiedän, että tuosta jalkojen välistä täyttämisestä ei nyt hirveästi näe mitään. Mutta kuitenkin toivottavasti ymmärsitte nyt sen logiikan, miten se täytetään. Joo, pidemmittä puheitta. Kiitos katsomisesta. Jättäkää peukkua ja heittäkää kommentti alas. Ja ei muuta kuin ensi videoon. Heippa!